Moikka Fit-jengi! Mun nimi on Oona Tolppanen ja tällä kertaa mä ajattelin teidät tuoda ulos treenaamaan. Pikkusen portaita ja hyppyjä ja loikkia. Katsotaan mitä tästä tulee, eiköhän mennä! Portaissa on kiva tehdä erilaisia hyppyjä, loikkia, spurtteja sekä tikkauksia. Puiston penkkiä on hyvä hyödyntää esimerkiksi bulgarialaiseen kyykkyyn, punnerrukseen, dippiin tai vaikka steppaukseen. Ulkona on hyvä mahdollisuus tehdä spurtteja, loikkia sekä luisteluhyppyjä hidastetusti eteenpäin. Ulkotreeniin voit myös ottaa oman lemmikkieläimen mukaan, mutta tää lemmikkieläin tuli kyllä ihan puskista. Lisää treenejä ja motivaatiota löydät osoitteesta fit.fi.